Oikein hyvää huomenta, hyvät katsojat, ja tervetuloa Studio 55-ohjelman pariin. Kuntoilua vaihtelevalla teholla kutsutaan intervalliharjoitteluksi. Miksi sitä kannattaa harrastaa? Kysymykseen vastaa lääkäri Antti Heikkilä. No niin, tervetuloa Antti Heikkilä. Ja Studio 55 on käsitellyt tässä itse asiassa yllättäen jo lähes 4 vuoden ajan erilaisia teemoja sun kanssasi näissä ohjelmissa. Ja näitä suuria teemoja on ollut muun muassa se, että sun mielestäsi meille syötetään aivan liian paljon lääkkeitä. Sitten meillä oli tämä suuri rasvakeskustelu, jossa kiisteltiin siitä, että onko voi vaarallista vai ei. Olemme myös puhuneet vähähiilihydraattisen ruokavalion merkityksestä diabeteksen hoidossa. Ja sitten me olemme puhuneet luomuruuasta. Mutta nyt meillä on uusi tavallaan ollut tämmöinen iso teema, joka on syntynyt itse asiassa puolivahingossa. Itsekin huomasin sen oikeastaan vasta nyt. Ja se on ikääntyvien miesten lihaskunto ja miten sitä parannetaan. Eli vähän isommasti ajatellen, että miten meidän ikääntyvien ihmisten pitäisi liikkua ja mitä hyötyä siitä oli. Ja nyt kysyn sulta, että miksi meidän pitäisi liikkua, kun eikö tässä nyt jo saisi olla rauhassa? Mä vaan niin lisäisin tuohon, että ei tämä pelkästään miehille, mutta myös naisille. Mutta että niin se idea on niin siinä, että ei ole tarkoitus tulla joskus superihmiseksi, vaan kysymys on siinä, että loppuun asti olisi itsenäisesti liikkuva ja omatoiminen ihminen ja ylläpitää niin kuin sitä tilannetta. Ja sitten on tämä aihe, mistä tänään puhutaan, niin sillä on todella suuri merkitys myös sitten ihan näin terveyden kannalta siis sillä tavalla, että se kehittää sydäntä ja hengitystä. Niin siis kun mä ajattelen sitä, että me puhuttiin viime kuussa siitä, että miten tärkeää on lihasten kunnossapidossa, niin on tämä tämmöinen venyttely ja näin. Niin nyt siis puhutaan siitä, että miten lihaksiin saadaan lisää voimaa. Mutta siis miksi sitä voimaa tarvitaan? Siis kyllä mä sen tiedän, mulla on siitä niin kuin henkilökohtaista kokemusta, mutta siis mistä tämä johtuu, että meidän niin kuin iän myötä voimat katoaa? No joo, se on hyvä kysymys, mutta se on selvää, että tuossa 50 jälkeen se rupeaa tai 60 niin kuin tapahtuu semmoista lihaskatoa ja se on aika paljon. Se tietenkin yksilöllisesti riippuu, mutta sitä voi estää ja sitä voi jopa parantaa. Tänään me kyllä puhutaan enemmän tästä intervallitreenauksesta, joka vaikuttaa positiivisesti sydämeen ja hengitykseen. Sitten jatkossa puhutaan ihan siitä Joo, mutta tavallaan siis hyvä uutinen tässä on se, että vaikka niin kuin iän myötä tämä lihasvoima ja lihaskunto ja miten sä nyt sitten määritteletkin, se laskee, mutta se ei ole toivoton tapaus. Asialle voi tehdä jotakin ja se on tavallaan se hyvä asia, mikä tässä on. Joo, tuossa on ihan tutkimuksia sillä tavalla, että yli 80 ihmisillä 3 kuukauden semmoinen tietynlainen intensiivinen treeni niin nosti 400% sitä lihastoimintaa. Eli siis aivan hurjasti tulee lisää. Oota nyt siis 80-vuotiaana 400%. Joo. Entäs mitä hätää sitten on? Ei ole katoja, että koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa niin kuin sillä tavalla, että yksinkertaisilla asioilla saa paljon aikaa. No siis nythän on se, että vaikka kuinka tässä nyt treenaisi 65-vuotiaana, niin huippu-urheilijaksi ei ole mahdollisuus. Mutta mitä niin kuin sellaisia asioita pitää ikäihmisten huomioida, ottaa huomioon, kai tämä ikä jotain vaikuttaa tässä harjoittelussakin, että ennen kuin mennään yksityiskohtiin, niin No periaatteessa siinä se harjoittelu on riippumatta iästä ihan sama asia, mutta tietenkin nuorella se harjoittelu voi olla intensiivisempää ja suurempaa kuin joku 80, mutta se perusidea on sama, että haetaan sitä omaa niin kuin ääritilannetta ja sitä kehitetään sitten eteenpäin tai ylläpidetään. Eli idea on niin kuin tässä, niin kuin mitä mä ajan takaa, että ei ole tarkoitus näyttää julkisuudessa jotakin tai voittaa jotakin mitalia, vaan kysymys on niin kuin sen toimintakyvyn ylläpitämiseksi tehdään niin kuin treenejä. Ja sille voi itse tehdä hyvin paljon. Ja tässä on niinku se asia, niinku tässä yhteiskunnassa kuvitellaan, että jollain tämmöisellä terapialla voisi tehdä. Että tämä on kanssa sellainen asia, että tämä treeni se täytyy itse tehdä. Että sitä ei voi kukaan antaa sulle, vaan sun täytyy niinku itse päättää, että sä rupeat tekemään jotakin itse eteen, niin sitten siinä tapahtuu jotakin positiivista. No meidän nettisivuilla on tänään Antti Heikkilän haastattelu ja siinä hän sanoo näin, että
kuntoutushössötys on tehotonta, kun potilaalle annetaan pienen romaanin mittaisia jumppaohjeita. Se johtaa vain siihen, että ei kukaan jaksa tehdä mitään. Eli tarkoitatko sä tällä sitä, että liikunnasta on jotenkin tehty liian monimutkaista? On, ja sitten kun katsoo sitä konseptia, että mikä se idea siinä, niin ei kellään oikein ole sellaista visiota siihen. Ja tämä koskee jo huippu-urheiluakin, että mihin tähdätään, ja on niin kuin erilaisia teorioita. Mutta että mä just sanoisin, että pitäisi esittää kysymys, miksi me kuntoutetaan jotakin tai lähdetään muuttamaan jotakin, niin mun mielestä on toimintakyvyn ylläpitäminen olisi se perusidea. Ja sitten miettiä, että mikä lisää sitä toimintakykyä, niin eihän siinä ole mitään järkeä, että sulla menee 2 tuntia päivässä jumppaan, ja siinähän nääntyy kaikki. Olit se sitten huippu-urheilija tai vanhus. Mutta se ydin, kun sä puhut tästä toimintakyvyn niin kun parantamista tai ylläpitoa ja näin, niin sehän pitäisi lähteä tavallaan hyvinkin reippaasti itsekkäästi. Minun on parempi olla, jos olen sillä lailla kunnossa, niin pystyn toimimaan ja elämään paremmin kuin... No sitähän mä just ajan, ja sehän on hirveän palkitsevaa, että todella se hyvin nopeasti vaikuttaa positiivisesti tämän tyyppinen treeni, mistä me puhutaan tänään, niin että ihan muutamassa parissa viikossa niin alkaa tuntua, että nyt niin voi paremmin, että se on niin kuin mielen ja ruumiin parannukseksi, niin kuin perinteisesti sanotaan, mutta se on se idea, että ei tarvitse mitään monimutkaisia laitoksia, laitteita, vaan sen voi niin kuin tehdä ihan missä vaan arkipäivässä, elävässä elämässä. Ja niin kuin tätä ideaa tuoda, että ei tarvitse maksaa kellekään mitään, kun voi itsekin tehdä ne asiat. No mä luulen, että jokaiselle meille on niin kuin iskostettu tämmöinen nyrkkisääntö, että siis puoli tuntia päivässä kävelyä niin, että pikkusen hiki tulee pintaan, niin se on meidän ikäisille hyvä liikuntamuoto. Mitä mieltä sä oot siitä? No mä vastustan sitä. No olipas yllättävää. Eli on selvästi todettu, että pitkäkestoiset treenit on haitaksi. Eli jos otetaan ääriesimerkkinä maratonijuoksu, niin kun on mitattu näitä veriarvoja maratonijuoksijoilta, niillä on ihan sydänentsymit koholla, että siellä on sydänlihasvaurioita plus koko elimistössä on valtava tulehdustila. Ja osa sitten toipuu, sitä osa ei. Eli tämmöinen äärimmäinen rasitus on luonnotonta. Että ihminen on rakennettu sillä tavalla, että me tehdään lyhytkestoisia, nopeita ja niin kuin täydellä effortilla olevia niin kuin toimintoja, mutta liikutaan mahdollisimman ekonomisesti, rauhallisesti. Mutta että se, mitä on niin kuin havaittu tässä, että jos se liikunta menee yli 20 minuutin, mä meinaan tämä, mitä me puhutaan, niin alkaa stressihormonit kasvaa elimistössä. Ja kun stressihormonit alkaa kasvaa, niin siitä tulee niinku kierre, että niinku se vaan lisää niinku huonoa tilannetta elimistössä. Mutta jos se jää niinku tämän intensiivinen harjoittelu alle 20 minuutin, niin se kasvattaa kasvuhormoneja, testosteronia ja kaikki anabolisia hormoneja. Se on tavallaan niinku hormoniruiske ja se on niinku, siinä on tämäkin metabolinen puoli erittäin positiivinen. Oota, mikä on metabolinen? Se tarkoittaa aineenvaihdunnallinen. Joo. No mutta siis se, että kun sä puhut nyt tästä intervalliharjoittelutyypistä, niin mitä siinä mitä meidän elimistölle siinä tapahtuu? No siinä on semmoinen idea, että kun tehdään joku mikä tahansa liike tai liikkuminen niin kuin maksimaalisella suorituksella, että mennään sinne ääritilanne, että vähän läkähtyy, niin se niin kuin stimuloi elimistöä valtavasti, siis niin kuin se stimuloi sydäntä ja se stimuloi hengitystä. Ja on ihan tutkittu, että sydämen toiminta paranee ja sitten hengitys paranee. Ja sehän on ikääntyvän ihmisen suurin ongelma on hengitysfunktion aleneminen. Ja voi sanoa, että sitten ihan suoraan tiedetään, että mitä huonompi hengitys on, sitä lyhyempi elämä. Että se ei ole kolesterolista kiinni, vaan se on hengityksestä kiinni. Ja tällä niin kuin, tämä treeni niin parantaa hengitystä olennaisella tavalla. Ja on mitattu happiosapaineita, miten se vaikuttaa, niin todella ei ole iästä kiinni, niin pystyy niin kuin muuttamaan. Tämä on se perusidea, mitä me täällä nyt pyritään. Ja puhutaan sitten myöhemmin niistä lihashotreeneistä. Mutta se on niin kuin osa tätä kokonaisuutta. Mutta palaan nyt niin kuin tähän pitkäkestoiseen niin kuin systeemiin. Jokainen on nähnyt, minkä näköisiä nämä maratonjuoksijat on. Ne on pieniä, kapeita ihmisiä. Ja taas satasen juoksijat on semmoisia lihaksikkaita. Usain Bolt. Joo, eikä ne ole niin kuin siinä, että ne on keinotekoisesti doupattu, vaan se on todella se niin kuin näkyy päälle, että miten tämä lyhytkestoinen räjähtävä treeni niin kuin vaikuttaa lihaksiin samalla sydämeen ja keuhkoihin ja noin poispäin. Ja
kun se rasitus jatkuu pitkän aikaa, niin elimistö rupeaa muokkautumaan niin, että se pienentää itseään. Se pienentää keuhkoja, se pienentää sydäntä. Että kun se rasitus on tuossa 50%, 75%, mikä on se maratoni-idea, niin itse asiassa se sydän tottuu sille liikkeelle. Ja jos tapahtuu sitten jotakin, niin kuin sydämessä esimerkiksi tulee infarkti, niin yleensä se pysähtyy, koska siinä puuttuu se kompensaatiokyky. Mutta sitten jos sä niinku treenaat niin, että se menee ääritilanteeseen, niin se sietää aika paljonkin tuommoista häiriötä sydän. Joo, eli ymmärsikö mä oikein, että tämmöisellä pitkäkestoisella harjoittelulla tavallaan, niin sillä saadaan aikaan tila, jossa kroppa, mitä sä sanoit, siis kroppa pienenee, kroppa tekee niin kuin hengitystilavuus pienenee. Ja sydän pienenee, mutta se kulkee sillä. Mutta sen sijaan tämä intervalli tarkoittaa siis sitä, että nostetaan pulssia hetkellisesti ylös ja sitten tai niin kuin annetaan rauhoittua ja sitten taas uudestaan ja näin. No, mutta hei, mä tiedän tämän harjoittelun. Mä olen itse ollut tekemässä vuonna 1972 sellaista ohjelmaa, kun matkalla Müncheniin tänne Maikkariin tehtiin ja silloin treenattiin Suomen olympialaa, niin kuin Lasse Vireeni ja Pekka Vasala ja näitä Münchenin olympialaisiin. Valmentaja Seppo Nuuttila tuolla Los Pacosissa juoksutti kavereita mäkeä ylös ja alas ja mitattiin pulssia. Tästäkö on kysymys? Siitä on kysymys. Ja itse asiassa Intin peruskoulutus on sitä samaa, että juostaan nopeasti. Niin, mutta tämähän on huippu-urheilijoiden. No se koskee kaikkia. Se toimii yhtä lailla. Ja tämä on niinku siirtynyt nyt niinku koskemaan tavallisia ihmisiä. Ja huippu-urheilijat valitettavasti on unohtanut tämä homma. Ja sehän oli Arthur Lydiard, joka siis legendaarinen kaveri, joka kutsuttiin Suomeen pelastamaan Suomen juoksu-urheilu. Mutta tämä niinku tekniikka kehitettiin 30-luvun Saksassa ja saksalaisen fysiologia niinku ymmärsi tämän asian, että vetämällä ääripiikkiin ja takaisin ja monta kertaa toistaan, niin silloinhan ne voitti kaikki lyhyen matkan juoksut ja noin poispäin. Eli tämä on tiedossa ollut. Mutta jotenkin se on niinku hävinnyt niinku tällä tavalla. Mutta nyt se on tullut niinku takaisin niinku ikääntyneiden ihmisten treenaukseen, tavallisten ihmisten treenaukseen. Ja se, mikä tässä on niinku parasta, niin sun ei tarvitse käyttää valtavasti aikaa kohottaa se kuntoa, vaan sä voit hyvin lyhyillä toimenpideillä saada dramaattisen efektin. Nyt on Englannissa tehty pari tutkimusta. Oli sillä tavalla, että kerran viikossa kuntopyörällä 3 minuuttia painetaan täysillä. Se on tosi kova rypistys. Niin se esimerkiksi muuttaa insuliiniresistenssiä positiiviseen suuntaan 25% ja kaikki muutkin nämä aineenvaihdollisesti systeemit muuttuu. Eli niiden mielestä siis ei tarvitse kuin 3 minuuttia kuntopyörällä viikossa. Se riittää. Niin, että se niin kuin on minimoitu näin. Ja ne on tehnyt näitä tämmöisiä hommia, mutta se idea on siinä niin, että kukin vetää siihen tappiin, kun itse kykenee. Eli jos sä liikut köntystelemällä, niin sä voit sitäkin vähän lisätä. Ei sun tarvitse olla mikään pikajuoksija, vaan sä voit niin kuin vanhinkin ihminen voi mennä aina siihen ääritilaan. Oman. Se on se tärkeää, että tekee sen itsensä kanssa, eikä kilpaile kenenkään kanssa. Ja sitä, mitä mä yritän opettaa ihmisille, niin että tietenkin me voidaan mitata näitä kaikennäköisiä toimintoja, niin mistä susta tuntuu, että sä todella hengästyt ja sitten pysähdyt ja sitten odotat, että rauhoittuu ja sitten sä voit toistaa sen liikkeen. Hyvä. No, mutta me jatketaan tästä Antin kanssa kohta ja mennään muun muassa jumppasalille ja katsotaan minkälaista se on. Käytämme muun muassa kuntopyörää. Mutta nyt muutama sana huomisesta ohjelmasta. Studioon saapuu huomenna viihteen monitoimimies Vesa Nuotio, joka syntyi musikaaliseen sukuun ja vietti lapsuutensa näiden suomalaisten viihteen legendojen seurassa, koska hänen isänsä kuului legendaariseen kipparikvartettiin eli Auvo Nuotio. Ja sitten Veskusta tietysti tuli viihteen tekijä televisioon ja hänen kanssaan muistellaan sitten huomenna näitä viihteen alkuaikoja ja miksei myöskin vähän nykyaikaakin. Ja me olimme Antin kanssa eilen Studio 55 risteilyllä Turussa ja Turusta Tukholmaan ja nämä risteilythän ne jatkuvat tiistaisin ja siihen liittyy tämän päivän kysymys. Se kuuluu nimittäin niin, että aiotko lähteä Studio 55 pikkujouluristeilylle, joka tapahtuu tiistaina 27. marraskuuta, lähtee Helsingistä Tallinnaan. Tätä kysymme siis tänään teiltä ja Antin kanssa intervalliharjoittelua hetken kuluttua.
Studio 55 ohjelmassa on tänään vieraana lääkäri Antti Heikkilä ja meidän aiheenamme on se, että miten tärkeää meidän ikäihmisten on liikkua oman hyvinvointimme ihan oman hyvinvointimme vuoksi. Ja Antti on tämän ohjelman jälkeen myöskin verkkovieraana, joka merkitsee sitä, että hän vastaa teidän lähettämiinne kysymyksiin. Ja näitä kysymyksiä voi esittää vaikka heti ja tämän ohjelman aikana meidän nettisivullamme osoitteessa studio55.fi. Ja tosiaan ohjelman jälkeen Antti on vastaamassa sitten. Niin, jokainen on varmasti omakohtaisesti kokenut sen, että kun ikää tulee lisää, niin lihaskunto rapistuu ja muutenkin kunto vähän heikkenee, mutta hyvä uutinen on se, että tätä ilmiötä vastaan voi taistella. Eikä se ole vaikeata, eikä se ole kallista. Oikeastaan ainoa vaikeus on se, että pääsee sieltä sohvan pohjalta ylös ja tekemään jotakin, että tulee hiki. Ymmärsinkö oikein, Antti, että tästä on kysymys? Siinä tuli hyvin tiivistetty. Joo. Me kysyimme eilen katsojilta, että kuinka usein liikut hengästymiseen asti? Ja tässä tuli sitten teidän vastauksianne siten, että 46%, että vajaa puolet ilmoitti liikkuvansa näin viikoittain. 1/4 vastaajista, 24%, ilmoitti liikkuvansa hikeen asti ja hengästymiseen asti niin kuin päivittäin. Ja 15% teistä oli sitä mieltä, että harvemmin kuin viikoittain ja sisältää sitten myöskin, että ei koskaan. Mutta me olemme nyt puhuneet siitä siis, että miten tämän liikunnassa niin kuin se merkittävin asia ei ole oikeastaan se määrä, vaan laatu. Eli tiivistätkö vielä, Antti, sen, että mihin tällä intervalliharjoittelulla siis pyritään? No sillä pyritään niin kuin sen aineenvaihdunnan parantamiseen ja muutokseen. Ja sillä on hyvin suuri vaikutus hormonitasapainoon. Se lisää sydämen toimintakykyä ja kestävyyttä ja sitten keuhkojen toiminta paranee huomattavasti siitä. Eli kaikki nämä keskeiset elementit on siinä. Mulle tuli mieleen, kun sä tuossa selitit sitä, tämän intervalliharjoittelun niin kuin idea, että tämä jotenkin, niin kuin, että siinä niin kuin otetaan sellainen niin kuin auton, toisen kylmettyneen auton, sellainen akkustartti, kato, että siis pannaan kone kuntoon ja sitten se lähtee käyntiin. Ei, huono vertaus. Siellä alkaa sitten erilaiset asiat, hormonit ja muut alkaa hyrrää ja näin. Tämä on se idea, mutta tässä tullaan just siihen, että mitä nyt, tämä on niin kuin varmaan monelle uusi asia, niin ensinnäkin se treeni ei saisi kestää yli 20 minuuttia ja sitä ei saa toistaa liian usein. Eli korkeintaan 3 kertaa viikossa, 2 kertaa viikossa olisi hyvä, koska tämä vaikutus sinne elimistöön on 24, useimmiten 36 tuntia. Niin siis se jälkivaikutus, että se on todella dramaattisen positiivinen pitkään niin kuin sen treenin jälkeen, niin se menee sekaisin, jos liian paljon treenaa. Ja sitten muuten liikkuu ihan löntystään. Muuten niin kuin laiskasti. Niin, että se idea, että yhdistettynä tämä aktiiviliikkuminen, tämä laadukas liikkuminen ja sitten stressin hoito, siis niin ne yhdistettynä, niin siitä tulee se paras teho. No, mutta nyt mennään katsomaan. Nyt me tehtiin tämmöinen huikea koe, eli me otettiin sellainen vanha raihnainen juonta ja vietiin se kuntosalille ja tehtiin tämmöinen niin kuin akkustartti. Katsottiin, mitä tapahtui. Mennään katsomaan, millaista siellä oli kuntosalilla. No nyt sitten vaan. No niin, että nyt aloitetaan ensiksi semmoisella lämmittelykerrot, ihan rentona. Vetelet niin kuin ihan, että pääset vähän rytmiin tässä. Näin, niin kuin, että täällä on pantu vähän kierroksia, katso, että ei sitten millään, ei tässä ihan niin kuin kuulee lällärihommia. Niin. Mutta okei, mutta otat nyt tiisisti tuommoisen pari minuuttia menneetään tässä ja sitten vedetään se spurtti. Ja muista nyt, että vedät sen spurtin sitten että missä susta tuntuu täysillä. Ei niin kuin mitään mittareita tarvitse katsoa, vaan että tuntuu niin kuin täysiltä. Okei, nyt se niin kuin on, että nyt vedät sitten täysillä niin kovaa kuin kuvittelet karhu juoksee sun perällä. Vedät niin kovaa kuin jaksat. Anna mennä vaan, hyvä. Hienoa, nyt se alkaa menee. Tähän poikkaan saatiin vauhtia nyt ja anna mennä vaan, hyvä. Nyt se alkaa pulssi nousta. No niin.
Eikö se niinku, no niin, nyt on kato. Ja nyt vedät taas ihan rauhassa, siis ihan aina mennä rauhassa. Että niin, että se kaikki tasaantuu. Sitten rauhoitetaan tässä näin ja kun se rauhoittuu, niin tehdään se sitten taas uudestaan. Uudestaan? Joo, se on. Jos me nyt ollaan oikein kondiksessa, niin vähintään 5 kertaa ja jos tosi skarppi kun on 7 kertaa, niin mutta sehän näyttää hyvältä nyt. Sittenkään uudestaan. Joo. Joo, ja katsojille kerrottakoon, että sitten mä vedin 7 kertaa ton jälkeen. No. Ei, kun siis oikeesti, siis 5 kertaa. Mä olin ihan poikki tämän 1 kerran. Mä olisin ehkä pystynyt 1 kerran vielä vetämään tämän jälkeen, mutta eihän tää voi olla niin, että se 5 kertaa, vaan kunnon mukaan. No kunnon mukaan ehdottomasti, mutta se mikä tuossa tapahtui, jos me oltaisiin jatkettu ihan parissa viikossa, jos olisit vetänyt 5 kertaa. Se nousee niin nopeasti. Hei, tulet näkemään, että vedänkin. Okei. Niin, mutta tämä oli nyt tämmöinen niinku nolo alku. Mutta mutta se on niinku jännä, siis todella, että kun mä sain sen pulssin sinne 160, niin voimat oli loppu. Joo, että se idea, että se tuntuu, että ei jaksa enää. Siihen pitää pyrkiä. Tuossa nyt näytettiin vaan pulssimittaria, että onhan niitä ihmisiä, joilla on kaikennäköisiä mittaria mittaa, niin mä niin kuin aina sanon, että pitäisi oppia tuntemaan omaa kroppansa, että mä vedän siihen kohtaan, että mä en jaksa enää ja sitten lopettaa. Niin, eli ei siinä tämmöisiä hienoja laitteita tarvitse välttämättä, vaan että sä tunnet sen, että sit kun sä oot niin kuin nyt sä oot... Mutta että niin kuin noissa kuntopyörissähän on tämmöinen pulssimittaussysteemi ja nythän sen voi jokainen laskea itselleen, että mikä se maksimaalinen pulssi on, että se on karkeasti ottaen, että miehillä 220 miinus ikä. Niin se 220 miinus ikä, niin se on suunnilleen 160 sulla. Joo. Ja naisilla se on 200 miinus 60. Että se on vähän alas. Okei, niin siellä se pitäisi olla. Niin, että se on se maksimaalinen pulssi. Ettei kannata mennä niinku liian paljon yli, että se on niinku siinä. Mutta sitten kun se laskee, niin sitten taas tämä tuntee, että voit sitä turhaan niinku niitä mittareita katsoa, että niinku, kun tuntee, että nyt mä jaksan, niin vetää sen. Joo. Mutta nythän tässä on se, että me käytettiin tämmöistä kuntopyörää, mutta eihän tässä tarvita välttämättä sen pulssin nostamiseen, voi tehdä muutakin. Joo, yleensä mä en tykkää mistään. Tuossa on nyt niin, että kävely näin. Ja sitten sä voit juosta vaikka 100 metriä. Mä nyt juostaan tuolla... Niin, joo, mutta että näytetään nyt vaan, joo. Niin, tuolla niin, että miten se voi tehdä, että se mielikuvitusrajana. Tai sitten sä voit vetää niinku rappuja ylös ja sitten taas ottaa rauhassa alas, että kun sul tuntuu, niin sä voit toistaa sen. Joo, eli siis lähtökohtana on se, että ei kun me puhuttiin, että tämä on helppoa ja tässä ei ole mitään niin kuin, sen kummempia, että vaikka sitten... Ja tässä mä nyt niin kuin hyppelen kuin jänis, että voi lisätä tämmöisiä, tällä saa niin kuin nopeammin sen pulssin nousemaan ja punnerruksia tällaisia, mutta että... Niin, eli se on tavallaan samantekevää, miten sä teet, kun se pulssi nousee. Mä naurattaa vaan sellainen asia, että nyt näitä sun ohjeita, että kun tuolla Töölönlahdella ensin kävelen siellä kuningaskävelyä ja sitten hyppelen kuin jänis. Kaikkea tavalla. Joo, niin tämä voi olla, että tässä voi ruveta tulemaan ihmisille sulle että... Joo, että... Siellä se vetää Heikkilä noppeja nyt. Mutta että niin kuin sanotaan nyt niin, että sä kävelet, niin sä voit vetää siis niin kuin 100 metriä täysillä ja sitten rauhassa kävellä taas, että se tasaantuu. Ja niin kuin saada siihen niin kuin semmoista todella tehokas sisältöä. Se toimii erittäin hyvin. Joo, ja se mikä tässä nyt musta oli niin kuin se mielenkiintoinen oli, mitä sä sanoit, että tämä on sillä tavalla harjoitus, että ne näkyy nopeasti ne tulokset. Mitä se... Ne näkyy, joo. Kyllä ne tulee hyvin äkkiä. Se on aika dramaattista ja jos sen tekee just siinä, että siinä laatua on, että mä vedän siihen piikkiin, niin tappiin, niin se kyllä tulee äkkiä. No me mainittiin tuossa ekassa jaksossa, puhuttiin siitä, että huippu-urheilijat käyttivät ainakin silloin Münchenin olympialaisten aikaan tätä harjoitusmuotoa. Niin ja 30-luvulta lähtien. Mutta Bannister, joka rikkoi sen ensimmäisen mailin 4 minuutin alle, niin se oli tyypillinen. Eli tässä on tämä niinku harjoittelun laatukysymys. Kyllä, Carl Lewis on kai yksi näistä, joka on... No joo, mä noista kavereista, jotka niinku on perehtynyt näihin asioihin, niin sanoo, että hän korkeintaan treenasi tunnin päivässä ja sitten relasi. Ja että se oli tämä stressinhoito ja sitten tämä maksimaalinen effort. Ja se on se Lewisin. Tietenkin hänellä oli fyysinen olemus ja hyvät geenit, mutta mä meinaan, että hän ei koskaan tehnyt liikaa sitä treeniä. Joo, mutta tässähän se onkin nyt, että
kuinka usein, siis että ei hampaatirvessä tarvitse tehdä kovinkaan paljon tätä, kun hän tekee sen, mikä tekee hyvin. Kuinka usein, sä mainitsit sen, kuinka usein näitä harjoituksia pitäisi tehdä? No sanotaan 2, korkeintaan 3 kertaa viikossa. Et siinä on niinku tämmöisiä lepopäiviä. Joo. Ja jos mä vain sanon, että sitten tässä huippuhommassa niin on viritetty semmoinen japanilainen tabata, joka on kehittynyt se menetelmä, että vedetään 10 sekuntia täysillä, eli sä juokset 100 metriä 10 sekuntia. Joo. Ja sitten 20 sekuntia taukoa ja toistetaan se 7 kertaa se 100 juoksu tai se effortti. Niin sehän on aika raju juttu, mutta se on niinku huipuille. Mutta että kyllä sieltä sitten löytyykin tavaraa ja on tutkittu se, että nämä ihmiset, jotka tekee tämmöistä treeniä, niin ne juoksee Cooperin 25% paremmin kuin ne, jotka ei tehnyt tätä. Joo, mutta ehkä noihin huippujuttuihin mennään vähän myöhemmin, että kun nyt tässä saatan oman kuntonsa edes jonkunlaiseen kondikseen. Mutta mä meinaan vaan niinku siinä niin, että niinku laadulla päästään huomattavasti pitemmälle, että kun mä oon miettinyt, miksei niinku pärjätä, niin kuin siinä kun puhutaan dopingista, niin tässä on fysiologisen dopingin, koska tämä nostaa huomattavasti niitä anabolisia hormoneita ihmisissä, kun se tehdään oikein. Joo. Ja nämä on mielenkiintoisia. Siellä niin kuin nämä anaboliset hormonit on sellaisia, että nehän laskee iän mukana ja kun sä saat vähän niin kuin stimuloitua niitä, niin sä pysyt kondiksessa. Joo. No mutta kiitos Antti. Tästä on hyvä jatkaa näin ja nyt vaan sitten nyt lähdetään hyppimään ja nostamaan pulssia. Joo. Ja huomenna vieraana on siis Vesa Nuotio, jonka kanssa puhutaan siis viihteen historiasta, TV-viihteen historiasta ja musiikista. Vesahan on ollut myöskin Fintriossa, alan miehissä ja kivikasvoissa, joten uskoisin, että mielenkiintoista ja hauskaa muistelua tulossa huomenna. Ja nyt teille kaikille siis ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa. Go!